Rekryvire on pyörinyt TV:ssä ja nyt on aika katsoa ensimmäinen satsi. Tähän ohjelmaan ja hakemuksia tuli ihan järkyttävä määrä. En olisi ikinä uskonut, että niitä tulee niin paljon. Me haluttiin haastavia ihmisiä, mutta kuitenkin pitäisi pystyä tekemään siinä parissa kuukaudessa se, mitä me niille halutaan, että tapahtuu, jolloin pitää olla kuitenkin kykenevä reenaamaan, niin sehän tästä tekee niin kuin hankalaa. Kyllä, ja motivoitunut varmasti siihen asiaan. Joo, nimenomaan näin. Musta oli hauska, mä pongasin täältä vähän niin kuin erikoisemman tarinan. Heidi. Moi, mä oon Heidi, mä oon 36-vuotias vetokoiraurheilija Nurmijärveltä. Mä oon viimeiset 2 vuotta kilpailu omassa päälajissani koirapyöräilyssä nyt kansainvälisesti sillä menestyksellä, että olen lähdössä Latviaan syksyllä kilpailemaan lajin maailmanmestaruudesta. Ja itse en enää niin kuin tiedä oikein, että miten saisin itsestäni enemmän motivaatiota, tehoa ja intoa lähteä tekemään niitä treenejä. 2010 olin ratsastusuonnettomuudessa, missä mulla murtu niska ja koko vasen puoli mun kasvoista rakennettiin uudelleen. Mutta silloin, kun tosissaan makasin siellä sairaalassa sängyssä nelirauhaantuneena ja vannoin itselleni, että jos tästä nousee, niin en enää koskaan pysähdy. Mulla on vaakalaudalla maailmanmestaruus. Et mä en halua lähteä sinne olemaan niin kuin oikeasti 50. Mä haluan lähteä sinne voittamaan. Muuten antoi panna koirakin kuntoon. Sekin onnistui. No niin, sehän on mahtavaa. Heidi oli älyttömän mielenkiintoinen tapaus. Tosi persoonallinen tarina. Ihan lajia myöten äärettömän kova palo ja halu tehdä. Ja mun mielestä tommonen ihminen, jolla on ollut vastoinkäymisiä, mutta ei ole antanut periksi vaan jatkaa painamista, niin ehdottomasti ansaitsee sen meidän jeesin, mitä me vaan suinkin pystytään antaa. Haettiin Oona ja Pertun kanssa 6 valmennettavaa, joilla näyttää tämän salin potentiaali ja se ammattitaito, mitä täältä saa. Ja nyt on Oona löytynyt 1 ja seuraavaksi on minun ja Pertun vuoroista esitellä omat. Itselle nousi sieltä kyllä muutama ihan selkeästi. Ainakin Panu vaikuttaa just siltä, mitä mä olin ajatellutkin tuohon omaan porukkaan. Moi kaikki! Panu 26 vuotta. Olen hakenut tämän ohjelmaan mukaan sen takia, että mulla on ollut tosi pahoja vaikeuksia löytää reenimotivaatio. Mulla on pitkä jääkiekkotausta nuoruudesta ja oikeastaan sen harrastuksen jälkeen niin reenaaminen on ollut tosi vaikeaa ja siitä on puuttunut se tavoitteellisuus ja kaikki yritykset, kun on salilla käynyt, niin on jäänyt aika lyhyen. Siellä on selkeästi historia kovaa tekemisestä, mutta sitten siellä on se punainen lanka vähän hukkunut sen jälkeen, kun on se aktiiviura lopetettu, joten siellä on just sopivasti sitä haastetta, että miten se saadaan takaisin, se urheilullinen elämäntyyli ja ennen kaikkea se, että miten saadaan se mentaali muutettua sillä tavalla, että alkaakin tekemään itsensä hyväksi, eikä esimerkiksi joukkueen, niin kuin hänellä on ennen ollut. Hei, on Aleksina, on 23-vuotias, asun Helsingissä. Tällä hetkellä on yrittäjä ja pääsääntöisessä töissä, eli sitä kautta sitten voikin arvailla, että ei jää aikaa hirveästi harrastaa yhtään mitään. Haluaisin alkaa taas harrastaa jotain ihan sydämellä ja löytää sen ilon taas urheiluun. Just kiireisen arjen ongelmat, että ei ehdi treenata ja sitten vaikka ehtisikin, niin tekeekö oikeita asioita. Ja on kehitysvammaisten ohjaaja ja on yrittäjä vielä samaan aikaan, eli on jalkaterapeutti, välillä viikonloppuisinkin töitä. Se aika, minkä voisi käyttää treenaamiseen tai ruokien valmistamiseen tai nukkumiseen, niin sitä ei oikeasti ole. Että sit mielellään näkee niitä kavereita tai tekee jotain muuta. Se, mitä me sulta tarvitaan, on se, että sä oot 100-prosenttisen sitoutunut. On. Se on varma. Sen takia me on tähän lähtenyt. Aleksiina on 100-prosenttisen varma. Oletteko te varma? Kyllä. Ei muuta kuin tervetuloa vaan. Kyllä. Yeah. Ensimmäisestä setistä löytyi tosi hyvää porukkaa. Erilaisia, mutta kuitenkin kaikki on todella paljon vietävissä eteenpäin. Nyt vaan annetaan rekryvideon vielä pyöriä tehdä tehtävää ja etitään siihen vielä täydennystä, niin minä uskon, että me saadaan tosi hyvä jengi kasata. Sieltä löytyi aika hyvä tähän omaan porukkaan tämmönen kuin Tommi. Olen Tommi. Reenitaustaa löytyy aika laajalti, että kamppailu-urheilu on ollut se päälaji itsellä, että pitkä nyrkkeilytausta on takana ja vähän vapaa-ottelua siinä myös. Nyt oikeastaan tällä pääkaupunkiseudulla pelkästään vaan salireeniä ja tavoitteet siinä oikeastaan aika yksinkertaisesti, että ollaan vaan päivä päivältä paremmassa kunnossa ja yrittää pitää paikat terveen. Vähän samaan tyyliin kuin se Panu, niin entinen tosi kovan luokan urheilija, nyrkkeilijä, eli varmasti on potentiaali reenata kovaa, mutta kans sitten kun se ura on jäänyt siellä puolen, niin sitten se punainen lanka on vähän hävinnyt siitä. Motivaatio on korkea, koska tästä saa sen kovaan startin ja kipinään sitten taas, että
Tuo on hyvä, että sä ajattelet sen noin, että tää on nimenomaan startti, koska nimenomaan mehän ei haluta sua vaan niinku hetkellisesti laittaa kovaan kuntoon, vaan sillä, että se tekisi semmosen niinku pitkään kestävän elämäntavan sinne sen jälkeen siitä. Perttihan on rento ja mukava ukko, että ne kumpikin ollaan samalta kylältä Rovaniemen poikia, niin löytyy helposti semmonen yhteys tossa, että varmasti tulee mukavia ja kovia reenejä meille. Löysin potentiaalisen Eerikan tähän tiimiin. Mä oon harrastanut 17 vuotta joukkuevoimistelua ja siinä rinnalla jalkapalloa, mikroautoilua, varmaan kaikkea mahdollista urheilua. Mutta tällä hetkellä sitten kaikista eniten treenailen salilla ja harrastan kaikenlaista muuta liikuntaa, talvisin laskuttelen ja näin. Mun tavoitteena on päästä pois sieltä omalta mukavuusalueelta. Mä oon käynyt niin paljon salilla tässä vuosien aikana, niin sitten mä teen samoja juttuja, enkä mä ehkä osaa sitten haastaa itteeni tarpeeksi. Sulla on elämässä vähän muutakin kuin tuo saliharjoittelu. Niin, lievästi sanottuna. Mun arki on siis ihan hullun hektistä. Mä teen 3 työtä, niin se jo niiden töiden niin kuin aikatauluttaminen ja sitten sen kaiken muun elämän siihen rinnalle saaminen vaatii ihan hirveästi organisoimista ja aikatauluttamista. Mä luulen, että enemmän se haaste mulla on siinä ruokailussa. On just se, että mä saan niinku tarpeeksi sitä ravintoa ja saan sitten niinku tehtyä sen ruuan silleen, että mä ehin syyä. Tervetuloa munkin puolesta. Nikolella on vähän polvivammoja ollut takana, niin siinä olisi ehkä semmoinen iso niinku juttu, mihin voitaisiin lähteä. Et miten oikeasti, kun on ollut monta polvileikkausta, niin ruvetaan pääsee kovaan kuntoon, koska Nikolahan haluaa takaisin jenkkifudiskentille. Mun kuntoiluhistoriaan kuuluu 18 vuotta cheerleadingia urheilijana ja valmentajana ja 4 vuotta on mennyt jenkkifudiksen parissa. Mun isoin tavoite on päästä takaisin kentille ja urheilijan näköisenä vielä. Miten ne polvileikkaukset, onko ne tullut cheerleadingin puolella vai sitten jenkkifudiksessa? No jenkkifudiksen puolella vasta, että mä uskon, että mun polvi on semmoinen vaikuttava tekijä tähän mun treenaamiseen ja sen laatuun. Että mulla on ollut nyt 5 polvileikkausta takana samaa polveen, mutta nyt musta tuntuu, että on semmoinen aika tehdä sille jotain. Kun mä tappasin Nikolle, niin välitti kyllä semmoinen fiilis, että hän on oikeasti motivoitunut. Hän on valmis laittamaan itsestään 100% likoa. Suurimmat haasteet voi olla se, että jos se polvi oikeasti rupeaa siellä oireilemaan. Monille, kun tapahtuu joku iso vamma ja se ehkä leikataan tai se pitää kuntouttaa, niin siellä on koko ajan se pelkotila ja kivun pelko. Että sä pelkäät, että se menee se jalka uudestaan, kun lähdetään liikkumaan. Mä veikkaan, että suurin haaste tulee ole siinä, että miten me voitetaan ne pelot ja nostetaan harjoituksessa sitä leveliä, että hän oikeasti valmistaa sen kehonsa sinne pelikuntoon. Niin mä uskon, että se voi olla semmoinen haaste, mihin täytyy kyllä pystyä vastata. Seuraavaksi mennään jo sitten salille, eli homma lyön käyntiin. Lähdetään sinne vähän väänteleen, katsotaan pienellä testauksella sun muulla hauskalla siellä, että millä tasolla kukakin menee. Pystytään laittamaan oikeanlaiset ohjelmat siihen starttiin, puhumaan vähän niistä tavoitteista vielä lisää. Että ollaan varmasti samalla viivalla sen kanssa, että mitä minä valmentajana haluan ja Oona ja Perttu ja mitä ihmiset itse haluaa, koska ne pitää kohdata keskenään. Siitä se homma sitten lähtee.